HCP Black multistrategiarahasto on se, mitä minä hoidan. Ja se on siis vielä Suomessa melko epätyypillinen tapa sijoittaa. Se on multistrategiarahasto. Eli se sijoittaa hyvin laajasti keskenään erilaisiin pääomaluokkiin. Ja ajattelin tänään ihan yrittää konkretisoida, mitä tämmöinen aktiivinen hajauttaminen on, mitä teen. Ja näin ajattelin, että tämä pöytä saisi kuvastaa sitä salkkua. Ja tosiaan startti oli vähän reilu 9 vuotta sitten, just viime finanssikriisin myllerryksessä. Ja silloin tosiaan maailma oli semmoisessa asennossa, että osakkeet oli alennuksella ja osakkeita ajattelin, että tässä voisi kuvastaa nämä lasit. Eli alkuun hankin sinne osakkeita. Ja itse asiassa suhteessa vielä halvempaa silloin oli velkakirjat. Niitä kuvastakoon nämä posliinikupit tässä. Ja näiden lisäksi, koska aina täytyy olla huolissaan, että jotain on ymmärtänyt väärin, niin siellä oli myös hieman suhdanneriippumattomia sijoituksia, jota kuvastaa nämä kivet tässä. Ja näin on, että 9 vuoden takaiseen tämän päivän tiedoilla, jos katson nyt, niin kaiken parhaan ymmärryksen mukaan myös tämän päivän tiedoilla, niin se riski, mitä silloin kantoi hankkimalla osakkeita ja velkakirjoja, niin ei ollut kohtuuttoman iso. Sitä voi ajatella vaikka niin, että vaikka näistä osakkeista tänä päivänä maksetaan julman paljon enemmän kuin silloin. Ja samoin velkakirjat, meille suomalaisina tuttuina vaikka Stora Enso ja UPM-10, heidän seniorivelkakirjat, niistä lopulta sai seuraavalta 5 vuodelta, kun ne oli vielä dollarimääräisiä, 20% vuosituottoa pidettynä. Eli tämä oli starttiasetelma. Ja tosiaan tämmöisessä eritoten multistrategiassa niin koko idea on miettiä sitä, että tämä salkku ja miten se tästä salkun arvo kohoaa, että se pärjäisi riippumatta minkälaisia ulkoisia tekijöitä tulee. Ja tosiaan sen ensimmäisen 6 vuoden aikana niin silloin rupesi orastaan ja voi sanoa, että nyt varsinkin näköpiirissä on se, että tämä kuvastakoon ulkopuolista shokkia keskuspankkien elvytystoimet. Niin se kohotti näiden osakkeiden arvoa iloisesti. Se, että korko on nollassa, jopa niin, että keskuspankit ostaa pois velkakirjoja markkinoilta. Jokainen kiinteäkorkoinen velkakirja, kun lasketaan 1% markkinakorkoa, niin 10 vuoden päästä erääntyvä velkakirja nousee 10%. Ja tosiaan iloisesti ensimmäinen 6 vuotta HCP Black nousi niin, että 100 sijoittanut pääsi arvoon 150, eli semmoinen reilu 6% vuodessa. Ja vielä niin, että kun miettii kannettua riskiä, vaikka näin ihan konkreettisesti ja maalaisjärjellä tai sitten riskimittarilla volatiliteetti, niin kannettu riski oli varsin maltillinen. Vuositason volatiliteetti oli 5. Silloin voi verrata vaikka tyypilliseen osakerahastoon, jonka volatiliteetti nyt olisi 25. 6 vuotta näin iloisesti. Siinä vaiheessa jokin rupesi hieman hirvittämään. Se jokin olkoon ei enää vesikannu, vaan tämä vasara. Ja se ei vielä niin kuin heilunut pahasti, mutta sanokaamme, se rupesi olemaan siinä hollilla. Ja mikä se lopulta oli, niin se oli se, että aivan ensimmäiseksi velkakirjasijoitukset, kun niitä rupesi katsomaan tämän päivän hetkestä 3 vuotta sitten ajan hetkessä taaksepäin, niin oli hyvin helppo nähdä, että
10 vuodet, kun markkinakorkoja on laskettu, niin kaikki velkakirjasijoittajat ovat siitä hyötyneet. Ja 3 vuoden takaisessa hetkessä oli jo tilanne se, että suuri osa maailman maita oli painaneet ohjauskorkonsa nollaan. Eli näiden osalta eteenpäin katsoen rupesi näyttämään siltä, että kun seuraavan kerran korko liikkuu paljon, niin kaiken järjen mukaan se on ylöspäin. Ja silloin taas sen jokainen 1 prosenttiyksikkö yleisen korkotason nousua tekisi 10 vuoden päästä takaisin maksavan velkakirjan arvolle 10% pudotuksen. Siksi siis 3 vuotta sitten muun muassa nämä velkakirjat sai väistyä ja tilalle tuli muita sijoituksia. Tässä yksi vaihtoehtoinen sijoitus ja vielä osakkeiden osalta myös näiden osalta näitä pois, kerta näiden arvostustasot rupesi olemaan jo historiallisesti haastavia, ei enää poikkeuksellisen halpoja. Ja niiden tilalle myös lisää vaihtoehtoisia sijoituksia, joita kuvastaa nämä kivet tässä. Ja vielä lisää vaihtoehtoisia sijoituksia, jota kuvastaa tämä hiekkakasa. Tässä vaiheessa rupesi olemaan tilanne jo sellainen, että toi vasara ei vielä heilunut, mutta rupesi olemaan jo enenevissä määrin semmoista tilannetta, että tilanne voisi hyvinkin eskaloitua. Näkyvä velan määrä kaikkialla rupesi olemaan melkoinen ja sen takia tällaisia, mitkä kestäisi tätä vasaraa, hankin. Vielä kuitenkin niin, että mitään säröjä ei näkynyt. 3 vuotta sitten todella vasara ei lähtenyt heilumaan, päinvastoin vielä jatkui elvytys. Ja itse asiassa tällä tavalla sijoittajien niin tämmöisiä ihania voittoja meni ohi. Eli jos olisi ollut niitä osakkeita vielä, ne olisi iloisesti hyötynyt vielä vuosia. Nyt voi todeta, että tämmöinen vaihtoehtoinen sijoitus, niin se vaan valui hukkaan. Ei nostanut salkun arvoa millään tavoin. Vaihtoehtoisista sijoituksista, niin näiden osalta ajatus on todella se, että näissä ei kanneta tätä suhdanneriskiä, joka olisi altis tälle suhdanneshokille, vaan muita riskejä, jolloin niistä voi keskimäärin saada vuotoista tuottoa, vaikka markkina olisi hankala. Kuitenkaan niin ihanasti ei ole, että näistä välttämättä jokainen vuosi tulee voittoja. Ja tätä hiekkakasaa itse asiassa tämä kuvastaa sijoituksia sijoitussidonnaisiin vakuutuksiin, jossa itse asiassa kannetaan suuren luokan luonnonmullistusten riskiä. Ja näiden osalta valitettavasti viimeiset 2 vuotta tämä kuvastakoon hurrikaaneja ja maanjäristyksiä. Niitä oli vielä enemmän kuin mitä voi odottaa, vaikka tiedostaa jo ilmaston lämpenevänä. Ja tästä valitettavasti höyläytyy pois salkun arvoa hieman. Mutta myös nämä viimeiset hankalat 2 vuotta huomioiden tällä hetkellä HCP Black on startistaan 37% plussalla, tehden sen vajaa 3,5% vuotuista tuottoa. Ja todellakin sellaisessa asennossa, että mikäli tämä rupeaa realisoitumaan, niin siellä on kohteita, jotka ovat tälle tyystin immuuneja. Jos maailma joutuu suureen turbulenssiin, se ei vaikuta siihen, miten maailman luonnonmullistukset tapahtuu.
Kullan arvon osalta on jopa niin, että tämmöinen shokkivaikutus voisi enemmänkin kuvitella tyypillisesti nostavan sen arvoa. Ja samoin tässä trendeistä hyötyvät strategiat keskimäärin kanssa aina ovat enemmänkin hyötyneet siitä, kun maailma on suuressa turbulenssissa. Ja tällainen ehkä eriskummaiselta tuntuva lähestymistapa sijoittamiseen, mihin tämä sitten on hyödyllinen, niin konkreettisena esimerkkinä meidän yhtiö, ketkä tehdään varainhoitoa. Me ollaan hyvin suhdanneherkässä toimialassa ja meidän yhtiön kaikki sijoitettavissa olevat varat ovat juuri tässä rahastossa. Eli me kyllä pärjäämme, vaikka tämä ei tuottaisi super paljon joka vuosi, mutta mitä me tarvitsemme on se, että seuraavan kerran kun on raju lama tai taantuma, niin meillä pitää olla jossakin jemmassa pelimerkkejä niin, että voidaan jatkaa operaatiota. Tässä lyhyesti aktiivisesta hajauttamisesta. Kiitos.